sekä tutut. Minä olen riepu, pidä puhtaana jutut. Naiset, olen Mr. Dampaks. Pertti, sä lupasit lausua mulle runon tänään. Lupasinko? Kyllä. Niin mä lausun runon yhdellä ehdolla. Sillä ehdolla, että paikalla ei ole yhtään kukkahattu tätiä, joka kirjoittaa hymyjä 7 päivän lehteä, että nyt se saatanan Julli laajusun taas ruokottomuuksia sinne lavalle. Tuolla on kyllä ehdottomasti paras hiustelu, mitä mä oon koskaan nähnyt. Tuo on aivan paras hiustelu, mitä mä oon koskaan nähnyt. Taunus on muutenkin mies. Mut se runon lausuminen on niin hävettävä juttu, koska nimittäin se on eroottinen. Haluatteko te kuulla eroottisen runon? Mä vähän nolottaa, kun tässä on sitä erotiikkaa mukana, niin mä laitan nyt aurinkolla sit päähän, niin tyttä menee paljon paremmin. No niin, olemme valmiit. Erottinen runo, erottinen runo. Kaislikossa sorsa sousi. Perse laski, perse nousi. Tyttö alla hieman nyyhki. Länsituuli perseen pyyhki. Minne tuuli sorsan veikään? Päivä paistoi persen reikään. Kiitoksia, Pertti. Tuon runon ansiosta minä lahjoitan sinulle. Mitäs löytyy Jusun kalsungeista? Häpykarvoitukset. Häpykarvoitukset. Mulla ei tämmösiä olekaan, kun mä oon ajanut ne pois. Niin tää on aika kiva juttu. Onks tää kiva juttu tähän? Katso kuule joskus peiliin, ne on noussut hieman ylemmäs. Hyi saatana, nähdään se ihan hirveä. Ole hyvä vaan. Hei, seuraavaksi erottista laulua. Seuraavaksi tulee erottista laulua ja tämän bändin jännitysmomentti liittyy siihen, pysyvätkö kaikki lavalla vai kaatuvatkohan yleisö sekaan. Kyseessä on bändi, joka on yli 20 vuotta villinyt suomalaisia lavoja. Tässä bändissä turva-aita on sen takia, että he eivät pääse teidän kimppuun kaatuilemaan. Hyvät naiset ja herrat, Hauser!